Tasmanian meren ylityttyämme tulimme siis Sydneyn suurkaupunkiin, joka on muodostunut lähinnä Jackson Bay-vuonon ympärille. Sieltä valitsimme suojaisan ja mukavan vuononpohjukan Birkenhead Point Marinan. Tällä alueella on myös muita vuonoja. Heti pohjoisessa, parinkymmenen meripenin kulman päässä, on luonnonkaunis Broken Bayn vuono. Kaikkine lahtineen, ja sanotaan, että Sydneyn ja Broken Bayn välinen rannikko on ehkä purjehdituinta rannikkoa Australiassa. Eteläpuolella on sitten kuuluisa Botany Bay, jonka Colonel Bayn alueelle Captain Cook ja sitä myötä brittiläinen kulttuuri ensimmäistä kertaa asetti jalkansa Australian mantereelle. Siitä etelään on vielä Hacking Bay, jonka etelärannalla onkin jo kansallispuistoa ja kaunis Chippon Beach. Siitä edelleen etelään rannikko onkin vähemmän asuttua ja karumpaa. Tässä on aika paljon tätä turistikatamaraaniliikennettä. Ollaan nyt oikeastaan sitä keskellä sitä vinkkaita Sydneyn keskusta. Auringon nousussa lähdettiin. Birkenhead Pointista. Birkenhead Point Marinasta. Aika pitkään siellä sitten vierähti. Vähän alkoi, miten nyt sanois, veltostuttaa jo tämä marina-elämä. Ja nyt ollaan, no ei se nyt pelkästään siitä, ei kerta kaikkiaan ollut sääikkunaa minnekään. Ensimmäinen viikko satoi lähes kaatamalla. Se tuli yksi myrsky, no pikkusen alta myrskylukemien 19-20 metriä sekunnissa tuossa ulkopuolella. Suoraan etelästä ja edelleen etelätuulet jatku nyt. On lähinnä tämmöinen matalapaineen säähäiriö tuolla Australian eteläpuolella, joka aiheuttaa tähän länsituulia. Ja ne on tietysti, kun ne tuosta mantereen yli tulee, niin heikkoja. Heikkoja, mutta päästään nyt jonnekin vähän parempiin asemiin, jos pyritään. Edelleen minulla olisi vähän niin kuin halu päästä tuonne etelään päin, jos pääsisi Tasmaniaan. Itse asiassa se on ollut minulla vähän niin kuin vuosienkin halu päästä Tasmaniassa käymään. Sieltä me sellaista rannikkoa aina jonnekin tonne Botany Bay. Valtamerellä ikään kuin purjehditään tosin nyt tässä ihan Australian rannikon läheisyydessä. Botany Bay on nyt tämä ensisijainen tavoite, joka nyt ei ole kovin kaukana kymmenisen meripenin kulmaa tästä, kun on päästy nyt täältä Sydneylahdelta pois. Port Jacksonista tai miksikä sitä nyt sitten sanoisi, sinne se jää taakse. Tiedä, Botany Bay olisi kuitenkin semmoinen historiallinen paikka, jossa voisi vähän kehuakin, että on käynyt. Siellä tosiaan niin
ilmeisesti ensimmäisen kerran Australian mantereelle astui Captain Cook. Täällä vähän kaikki. Täällä on Captain Cookin nimi melkein joka paikassa. Joo, se lienee Darwinin ohella ehkä yksi ansioituneimpia brittejä. Sinänsä hyvin mielenkiintoista, että häntä ei koskaan aateloitu. No, siihen kyllä oli syynsäkin. Hänen asenteensa, mikä sivulauseissa ilmeni tästä ihmisten samanarvoisuudesta ja veljeydestä, niin ei oikein sopinut tähän brittiläisen aristokratiaan, joka aika jyrkästi erotti alemmat rodut ja alemmat ihmiset niin sanotuista jaloista ihmisistä. Ehkä siinä ei oikein ollut edellytyksiä ruveta aateloimaan sitten Captain Cookia, vaikka hän ansioitensa perusteella ei monta yhtä ansioitunutta aatelista löydy Britanniasta tai Britannian historiasta. Botany Bay. Tuolla on nyt sitten yksi taas näitä Captain Cookin muistomerkkejä. Kaiken kaikkiaan ei tätä Botany Baytä kovin kauniina voi pitää. No, tämän tarinahan on se, että tämä varsinainen kaupallinen satamatoiminta siirtyi siitä Sydneylahdelta tänne pikkuhiljaa. Tuolla on aikamoiset satamat. Ja se Sydneylahti on jäänyt tälle turistiliikenteelle, niin kuin näkyy tullessa, niin sitäkin riittää. Purjehdus meni aika noin niin kuin suunnitelman mukaan. Eli aika hyvässä tuulessa tultiin tänne ja pikkuhiljaa tänne tullessa tuuli kääntyi vastaiseksi ja sitten tuosta Salmesta tänne Botany Bayhin niin luovittiin vastatuuleen ja sitten tähän matalaan hiljalleen koneen. Aurinko nousemassa. Täysi kuu. Sataman valot. Täällä kuulemma on joku tämmönen mini muistomerkki sille, mihin ensimmäisen kerran britti astui Australian mantereelle. Ja tuo saattaa olla se. Näin laskuvedellä näkyvissä. Tuossa on jotain taideteosta ja tuolla kauempana rannalla on se varsinainen Captain Cookin muistomerkki. Siinä on tosiaan työ. Alueen välissä. Täältä ei taida päästä sinne. Tämmönen penkki on laitettu tämän Sir Joseph Banksin muistoksi, joka siis oli se kasvitieteilijä, joka Captain Cookilla oli mukana. Hän oli aatelinen, Captain Cook ei. Ja hänen mukaansa tavallaan tämä lahti on saanut nimensä, tai hänkö sen nimesi, en tiedä, mutta Botany Bay, kasvitieteen lahti. Tässä on kaikkia näitä tarinoita ja tietoja. Ja jossa aika paljon tulee esiin tämä, että tämä nyt ei kauhean iloinen asia ollut aboriginaaleille. Eli tähän liittyy konflikti.
aurinko nousemassa Colonel Bayssä. Siellä on kapteen Cookin muistomerkki. Me ollaan lähdössä. Heikko läntinen tuuli. Sillä me päästään nyt semmonen 6 meripenin kulmaa. Iltapäivällä se kääntyy jo vastaiseksi. Mutta päästään seuraavaan lahteen. Pieni päiväpurjehdus. Ehkä nyt ei ole ainakaan tämän paikan kauneuden takia tänne. Kannata tulla, mutta hyvää, suojainen. Ja julkinen poiju, ihan hyvä poiju, missä ollaan. Yksi sellainen tuolla. Tuo voisi olla pahemmallakin kelillä hyvä poiju. Kapteen Cookin kainalossa. Näitä lentokoneita täällä on. Tämä on varmaan yksi eteläisen pallonpuoliskon vilkkaimpia lentokenttiä tuolla tämän lahden pohjoisrannalla. Tämä niemi me kierretään. Mennään tuon seuraavan niemen suojaan. Ihan hyvä keli olisi nyt purjehtia, mutta tämä ei kestä ennusteen mukaan muutaman tunnin. Tässä kuin lehmän montussa. Paljon veneitä ja paljon liikennettä ja tyhjenee sitten illaksi ja yöksi. Hieno paikka tää onkin, niin kuin lehmän monttukin on. Keskiyö 28. toukokuuta, juuri alkanut tiistai taitaa olla. Nyt säätietojen mukaan juuri on tuolla ulkona sen verran tullut ja tässäkin tuntuu
sen verran lännenpuoleista tuulta, että sillä etelään pääsisi. Heikkoa se on. Mutta kun se alkaa nyt, niin kannattaa käyttää hyväksi. Voi olla, että joudutaan plägään, mutta sitten viimeistään sitten 12 tuntia tästä, niin pitäisi tulla ihan hyväkin tuuli. Mutta tälläkin tuulella, jos pystytään käyttämään hyväksi, niin me voidaan saada useampi 10 meripenin kulmaa etelään päin. Eiköhän me lähdetä, kun valoakin on. Ei nyt ihan ole täyskuu, mutta lähelle sitä. Eli kuun valoa on. Aurinko nousee merellä. Vähän paremmin on ehkä tultu, kun minä osasin toivoa. Eli me taidettiin löytää tämä Itä-Australian myötävirta tästä. Päivään on päästy. Kovin on ollut vaihtelevat tuulet. Enimmäkseen menty kuitenkin vastaisella kulmalla. On kyllä päästy suuntaamme. Ei siinä mitään. Tuuli on vaihdellut 0-7 lähes 8 metriin sekunnissa. Välillä on reivattukin ja nyt on vaihdettu halssia. Kaikki semmoista, jota minä nyt en muistanut oikein siitä säätiedotuksesta, mutta tai tuosta niin, sääkartasta. Muuta kuin se, että tämmönen sateeton kirkas päivä ja suhteellisen heikko tuuli. Tossa oli, mä luulen, että tossa oli pari semmoista paikallista pläkää, joten ei jääty siihen lillumaan. Ajettiin koneella yli. Mä luulen, että se oli järkevämpää kuin muuten ehkä lilluttaisi siellä vieläkin, eli että ne on tuommoisten niemenkärkien kohdalla semmoiset paikalliset pläkät sitä ennen. Yleensä sen tunnistaa, että sitä ennen on, niin kuin juuri tuota niemenkärkeä ennen, niin oli 7 metriä sekunnissa se kova tuuli. Ja sitten se hilliintyi ja loppui kokonaan. No nyt tuulee taas. 3-4 metriä sekunnissa ja mennään semmoista 5,5 solmua. Suuntaan vastaisella kulmalla, joo. Ei nyt ihan tiukasti vastaiseen, mutta vastaisella kulmalla kuitenkin. Sinne laski aurinko. Edelleen hyvin heikkoa tuulta, mutta mennään kun mennään. 3-4 solmua. Sieltä se kohta nousee. Keskiviikkopäivän aurinko. On taas taivaanranta, kun Lapin kulta mainos. Yö oli tasainen, kirkas, rauhallinen, mutta heikko tuulinen. Nyt vasta ihan tässä aamuyöstä tuli sen verran tuulta, että on saatu suiserin virsari vetämään nyt vähän paremmin, että mennään semmoista 5-6 solmua. Töksähtävä loppu tuli tähän videoon, mutta ensi videossa sitten rentoa seilausta ja siihen liittyvää arkipäivän knoppologiaa. Slow-tyyppinen video, mutta tullaan sitten myös uuteen Lahteen ja uuteen ankkuripaikkaan.